Moi, mä oon Mai Kivälä. Mä oon Animalian toiminnanjohtaja ja Animalia on eläinten oikeuksia ajava kansalaisjärjestö ja asiantuntijajärjestö. Ja nyt tänään me ollaan tultu katsomaan tänne meidän kummilehmä Jenniferiä. No niin, Jennifer. Tutko moikkaa? Moi Jennifer. Moi. Tuotantoeläimet on hyvin merkittävät, ihan yksi meidän pääkampanjakohde. Mikä on suurin ryhmä, mitä eläimiä käytetään hyväksi, niin tuotantoeläimet on suurin ryhmä niin kuin lukumäärältään. Et siinäkin mielessä voi puhua niin kuin melkein, että Suomen merkittävin eläinoikeuskysymys on se, että millä tavalla eläimiä käytetään ruoantuotannossa. No moi Osku! No Osku moikkas! Animalialle EU on nykyään merkittävissä määrin tosi tärkeä vaikutuskanava, että suuri osa lainsäädännöstä kuitenkin tulee EU:n kautta, mikä liittyy eläimiin ja eläinten pitoon. Ja me ennen kaikkea EU:ssa toimitaan tämän meidän eurooppalaisen kattojärjestön Eurogroup for Animals kautta. Yes, we can contact the Finnish MEPs again once. Tämän päivän kokous käsitteli sikojen kastraatiota, joka on yksi Animalian tärkeimmistä tavoitteista Suomeen kansalliseen eläinsuojelulakiin ja sitten myös meidän kansainvälinen keskeinen tavoite. Tavoitteena on kieltää tuskaa aiheuttava kastraatio tai kirurginen kastraatio vuoteen 2018 mennessä. Näitä hevosia tarjotaan Tuulispäähän. Tyyli joka viikko ihmiset ottaa yhteyttä, että voisitteko ottaa, että ne on vähän niin kuin semmoisia harrastusvälineitä ihmisille. Että. Ylipäätään Eurooppaan vaikuttaminen, se on tavallaan hankalaa, mutta sitten siinä on sellainen motivaatio, että mikäli jonkun niin kuin hyvän parannuksen saa aikaan, niin silloin tietenkin sit heti merkittäviä vaikutuksia, koska jos ajattelee EU-direktiivejä, että sit ne kattaa niin kuin erittäin laajan maantieteellisen alan ja sitä kautta niin kun puhutaan sitten kymmenistä miljoonista eläinyksilöistä. Yksi merkittävimmistä on varmasti kosmetiikan eläinkoekielto, joka saatiin 2013 voimaan. Eli sen jälkeen EU:ssa ei ole saanut tehdä kosmetiikan eläinkokeita eikä myöskään tänne saa tuoda kosmetiikkaa, joka on testattu eläinkokeen, eikä myöskään sellaisia ainesosia, jotka on testattu eläinkokeen EU:n ulkopuolella. Häkkikanalat, nämä perinteiset häkkikanalat kiellettiin 2010. Samoin koira- ja kissaturkisten tuonti on kielletty EU-alueelle. Emakoita ei saa pitää enää joutilashäkeissä. Eurovaaleissa Animalialla on aina ollut oma vaalikampanja, joka lähtee siitä, että me ollaan määritelty erilaisia niin kuin eläinoikeustavoitteita, joihin sitten kaikkia ehdokkaita on pyydetty sitoutumaan. Ja osa ehdokkaista sitten sitoutuu näihin Animalian tavoitteisiin. Ja me voidaan sitten viestiä sekä äänestäjille että niin kuin laajemmin, että minkälaisia tavoitteita meillä on Euroopan politiikkaan liittyen ja ketkä ehdokkaista on näihin sitoutuneet. Ja kansalaisjärjestöt on sitä kautta tärkeitä, että nehän kokoo yhteen siitä samasta asiasta kiinnostuneet ihmiset. Ja sitä kautta ne kerää myös yhteen melkoisen määrän asiantuntemusta, että sitä ei pidä yhtään aliarvioida. Ja ihan niin kuin tieteellistä asiantuntemusta, mutta myöskin tällaista kansalaisen arjen näkökulmaa. Animalia on ensi vuonna mukana tällaisessa eurooppalaisessa kansalaisaloitteessa, jonka nimi on End Cage Age. Eli siinä puututaan erilaisiin niin kuin tuotantoeläinten häkissä pitämisiin, erityisesti kanien häkkipitokieltoon. Eli kaneihin, joita käytetään sekä turkiksensa puolesta että niin kuin ruoantuotannossa, niin joita tarhataan. Mutta siinä myös puututaan esimerkiksi sijoilla käytettäviin emakko- ja porsitushäkkeihin. Että se niin kuin laajemminkin puhuu siitä, että millä tavalla eläimiä saadaan niin kuin pitää häkeissä. Eurooppalaiseen kansalaisaloitteeseen vaaditaan se 1 000 000 nimen allekirjoitus. Et siinä on tietenkin tämä niinku vaara, että silloin monimutkaisia asioita täytyy yksinkertaistaa. Mutta kun me tiedetään, että miten niinku kattavaa ja monimutkaista esimerkiksi EU-lainsäädäntö on, niin silloin on nimenomaan tärkeää, että sitten
se kansalaisaloite, vaikka siinä yksinkertaistettaisiin, niin se on niin huolellisesti valmisteltu, että sitten kuitenkin tämä niin kuin lainsäädäntö kaikessa monimuotoisuudessaan, niin tavallaan, että sillä kansalaisaloitteella voidaan vaikuttaa.